Mayfieldiin mennään seuraavaksi. Siirryin teleportilta takaisin save pointille. On niin pelottava paikka Dead City kumminkin. Täytyy varautua siihen kunnolla. Voidaan vihdoinkin myös noista talismaineista ja muista tässä luopua. Eli käs samalla tiimillä jatketaan kyllä, mutta muutama muutos tuossa kumminkin varusteisiin. Talismaanit pois ja Bandits Ring, missä sinä olet. Meninkö minä jo niin vauhdilla ohi, että en huomannutkaan. Braceletit ja muutkin täällä sekoittaa mun systeemitä niin kovasti. Mä scrollaan nyt vähän liian nopeata ohitta, kun mä en huomaa ollenkaan. Oliko se oikeasti täällä jossain? Spirit Sake, Physical Spirit, Spirit Make, Make. Tämä on tehnyt mun Bandits Ringillä. Onko se edelleen? Jaha. Tää on se vastaus, missä se on. Tää Braveri-amuletti vaikkapa. Se on toinen Hasselille jään. Muistelin, että kyllä niitä kaksin kappaleen piti olla. Pistetään sinne ja nyt mä en edes paina sort-nappulaa ollenkaan, niin en sekoota. Muutenhan meillä pitäisi kyllä kaikki olla ihan ok-mallilla, paitsi Miranda nyt edelleenkin vähän kyljellänsä käynyt. Hänellä pitäisi mittaria sen verran olla ja speedia myöskin, että mä ehdin tuossa kyllä kästäämään hänelle parannustaajan vielä. Ja niitä muusereneidejä meiltä kyllä myöskin löytyy. Kolmas ja viimeinen signetti löytyy sitten täältä Mayfieldistä. Kaavan näköinen paikka ja Cheek siellä kovaa vauhtia meitä edellä menee. Ehditäänkö häntä enää pysäyttämään? Koitetaan. Tämänkin paikkaan pitäisi olla tuhoutunut ja Artti myös toteaa, että ei tykkää tästä ollenkaan. En tykkää minäkään. Dead City Mayfield, 5 kappaleen. On täälläkin monstereita samalla kuin yksi niistä. Tai no, itse asiassa ei ole se, mutta... Kuten tuossa Rose sanoi, että onkohan tänne jäänyt sitten sielut, jotka ei ole päässyt vielä eteenpäin, niin edelleenkin kerääntynyt tänne. Ja Fairbrand. Vielä ehkä ykköslevyn puolta muistatte kyseisen otuksen. Ensimmäinen lohikärme, ketä vastaan tapeltiin, ja tuosta taistelusta lavit silloin tuon Raccoon Spiritin saa, joka nyt Albertilla on.
Eli tänne olisi Fairbrandin sielu jäänyt sitten tosiaan eloon, mutta siinä Rose toteaa, että ei meillä ole nyt semmoisia aikaa, kun meillä on vähän tärkeämpääkin tekemistä, niin senpä takia minä neuvoa kuuntelen ja annan asian nyt sitten olla. Ja en anna olla, kyllä meidän täytyy tämä hoitaa. Eli Mayfieldissä löytyy vaihtoehtoisia taisteluita. Näitä ei tarvitsisi välttämättä tehdä, mutta kun niitä nyt kerran näin meille tarjotaan ja noin vihaisesti siinä ruudulla heiluu, niin kyllä menemään nämä hoidetaan alta pois. Eli Fairbrand-taistelu, toisinto. Pikkasen tosi helttiä ja muuta saanut sen jälkeen lisää, mutta muuten suht samanlainen kuin aikanansa oli. Ilman tosiaan apuria tällä kertaa kyseessä. Ja. Mitenkäs mä tän fiksuiten nyt hoitaisin? Mä en Mirandaa tuossa vielä ehtinyt parantaa. Hänellä on sen verran mana, että mä pystyn yhden kerran häntä kyllä auttamaan. Niin koitetaan Mirandalle heittää speed up, että mä saisin ennen Fairbrandia sen vuoron. Saan parannettua siinä sitten samalla. Katsotaan, onnistunko minä siinä. Näyttää nimittäin vähän pahalta. No niin, tietysti se sitä Mirandaa lyi heti ensimmäisenä. Mä en nyt toki ymmärtänyt, miten tässä näin kävi, mutta kävi kumminkin. Ei voi mitään, entisprayeri tähän on tuulattava. Näitä olisi kyllä voinut, olisi pitänyt ostaa enemmän. Me päästään kyllä takaisin sen epätokseen vielä ja sieltä vaikka lentää minne tahansa, että ei me olla täällä Mayfieldissä jumissa todellakaan. No, nyt kun sitten kerran se meni siinä pois, niin en mä nyt sitten varmaan enää rupea parantamaan ainakaan tällä helttimäärällä. Power down, power up, pommit ja kaikki muut. Tää siis tosiaan on kyllä wind-elementtiä, että voitaisiin jotain yrittää heikentääkin häntä. Mitä myös aion tehdä. Tässä mietit, että mitä mulla vaan on jäljellä. Eikö me heitetä Dragoon Formi sitten hetkeksi päälle ja Rose-Storm pohjalle. Ykköslevyn bossi, kun mikin on kyseessä, vaikka numeroita vähän on nostettu, niin ei tämä nyt niin vaarallinen bossitaistelu kuitenkaan ole. Ja Albertilla on myös oma Dragoon Armori päällänsä, joten jos tämä yrittää jotain Windy-tyypin spelliä Albertti heittää, niin se on nolla vahinkoa yhteensä. Ei tämä nyt niin vaarallinen taistelu ole. Ehkäpä jopa hätää varaakin vähän tämä Rose Storm. Mä nyt periaatteessa haluan jopa pikkasen tuulata näitä Dragoon-spellejä tässä kohtaa pois, koska mulla niitä muun serenadeja on 6 kappale. Ja jos mä pystyn yhtään asioita nopeuttaa niitä käyttämällä, niin mielelläni käyttäisin. Siksipä mä tuossa koitan näiltä hahmolta tuulata manat pois, mä voisin semmoisen hyvällä omalla tunnolla käyttääkin. Mä en oo vieläkään power-uppia käyttänyt, pitäisköhän se heittää vielä. Mä taija. Ei me niin tehdä. Mulla ei nyt mitään magic-bonusta hirveesti ole hänellä muutenkaan tällä hetkellä käytössä. Täytyy ehkä varautua siihen ensi kerralla vähän paremmin. Katsotaan mitä tekee ilman magical ringia ja muuta. No niin, 4337 ilman mitään bonuksia. Fairbrandilla on 8000 elttiä. Oli se vähän ekstraa sitten. Tsekataas nyt ihan mielenkiintoista mitä spellejä mulla on, mutta jos vähän miettiä etukäteen, miten mä enää käytän. Meillä on Burnout, Gushing Magma, 2 Flame, meillä on sitä Lightia, Dancing Ray, meiltä löytyy Downburst, Gravity Crapper, Flash Hole. Okei. Okay. Jätetään Gravity Crapper pois, saadaan siitäkin vähän tilaa. Tämähän tekee super-effektiivä vahinkoa tähän muutenkin. Kaksi ja puoli tonnia siitäkin jo. Poisonenko sinä minun menit heittämä? Se oli ikävästi tehty. Otetaan se Dragoon Formilla pois. Ja kyllä se nyt Mirandaa jostain kumman syystä vihaan. Mitä pahaa on hän tehnyt? Gasplessi ei taida nyt kyllä tähän juurikaan vahinkoa tehdä, mutta mä lupasin teille muun serenadin käyttävän, niin esitellään tätäkin liikettä, että on nähnyt kumminkaan.
sama elementti niin ei tosiaan niin vahva ollut. Eikä Albertin Magicalettakin muutenkaan erityinen ole. Edelleen Miranda. Se on nyt siihen, joka tekee eniten vahinkoa, niin selvästikin suuttuneen. Mä en edes power-up-itemiä tainnut ehkä käyttämään. Nyt kävi näin. Enkä ehtinyt myöskään Mirandalla formia vaihtamaan, mutta olisin voinut hiilata. 200 kultaa, 4000 expa downburst-pelli siitä palkinnoksi. Ja Mirandalla jopa Dragoon levelikin nousi. Hetkinen, mitenkäs se on mahdollista? En mä edes... Käytinkö mä at en? Haa. Nyt on itse asiassa aika mielenkiintoista. Mitenkä Miranda sai Dragoon levelin? Mä en normi attackia käyttänyt kertaakaan. Enkä mä Dragoon forminkaan vaihtunut. Kaiken minun tietoni mukaan tonne ei pitäisi olla edes mahdollista. Nyt mä oon ihan hämilläni. Koska mä oon ymmärtänyt niin, että ainoastaan SP:tä keräämään Dragoon leveli nousee. Tämäpä yllättävää. No, kerätään parit itemit matkan varrelta. Täältä löytyy näitä suojaavia itemeitä. 4 kappale itse asiassa lähiseudulta ja ehkäpä tuosta random encounteriakin matkan varrella voisi tulla. Ei ole mitään uusia itemeitä. Nämä olette kaikki nähneet. Elikkä Poison Guardi, Stun Guardi. Sitten tuosta reitistä juoksemme oikealle. Siellä pitäisi kohta puolin, kun vielä teleportataan kerrosta alemmaksi. Siellä pitäisi vielä olla suojaavat itemit nimeltä Panic Guardi tässä läheisemmässä. Sekä Protector tuolla viimeisessä. Ei ole näistä enää tässä vaiheessa peliä mitään iloa. En tiedä, miksi niitä on ylipäätänsä sijoiteltu. Ei niistä edes myymälläkään saa juuri mitään. Harmillista. No, uusia monstereitakin teille. Ei ole tavallisia skeletoneja. Ei kun ei nää itse skeletoneja. No on nää siis skeletoneja joo, mutta undead nimeltänsä kumminkin kyseessä. 4-5 monsterista tällä alueella on muutenkin dark elementtiä. Jotenkas, mitenkäs mä fiksusti teen? Yritetään nyt se speed up jälleen kerran Mirandalle heittää, että mä ehtisin parantamaan. Poisoni ei kuole vielä tuohon seuraavaan tikkiin, mutta jos joku noista ehtii lyömään sitä ennen, niin sitten olisi käynyt ikävästi. Mutta tällä tavallahan tämä menee vielä hyvin. Poison putoaa sillä ja muun laitti vielä perään, niin sitten on taas helttitilanne hyvä. Sulla oli vielä enemmänkin sitten vuoroja. No, niillä mä en nyt valitettavasti juurikaan mitään pysty tekemään. Tää normi, ettäkin on nimittäin aika surkea. Mirandalla. Nopeita skelejä olette, tai undeadeja tässä tapauksessa. Sekoitan nytten nimeä jatkuvasti, koska tällä skeletonejakin vielä erikseen on. Mutta katsotaan, kun niitä vielä sitten ilmaantuu. Kylläpäs mä nyt Moonstrikein kanssa osaan hölmösti asioita tehdä. Undeadeja 3 kertaa Mind Purifieri olisi näillä droppina. Edelleenkin ne Mind Purifierit ja Body Purifierit hyvä olisi olla olemassa. Mitä pisemmälle vaan pelissä ollaan päästy, niin noita repeat-itemeitä on ruvennut kertyä, niistä kyllä semmonen yllättävä rasite tohon inventoritilaan tulee sitten kumminkin loppupeleissä. Ja
pitäisi vähän yrittää panostaa sitten enemmän. Olette kyllä huomannut, että mä en niitä kaikkia edes ole hyödyntänyt muutenkaan. Mä en ole muistaakseni Pandemoniumia käyttänyt kertaakaan. Enkä mä siksi Signet Stoneakaan, että periaatteessa mä voisin kyllä ne myydä pois. Tapana on vaan ollut, että ei ripittitä meihin ei kosketa. Ja loppupelissä mä muutenkin noita hiilinki-itemeitä haluan ehkä pikkasen enemmän käyttää, tai siis varalla pitää kuin normaalisti. Jään senkin takia, että meillä ei aina välttämättä Mirandaa tai Merua tiimissä ole. Sitten toinen monsteri. Myöskin voi tästä ohitse juosta halutessansa, mutta emme niin tehdä. Elikkä siinä olisi sitten Rekolen sielu. Lenuksen kanssa taisteltiin, tai Lenus oli hänen rinnallansa silloin kakkoslevyn lopussa, Water Elementin dragoni oli. Meru sai silloin sen spirittinsä häneltä. Pitäisikö se nyt sitten se Moon Serenade heittää nyt vai kun myöhemmin? Mä tain heittää sen nyt. Ihan varmuuden vuoksi. Healing Priestikään nyt ei ihan hukkaan menisi, mutta mä veikkaan, että mulla on sille parempaakin käyttöä ehkäpä bossin aikana tai bossin jälkeen. Suotta selitin, koska Meru tuossa myöskin tämän monsterin tunnistaa. Dragon Spirit Rigolo. 12 000 helttiä water-elementti olisi kyseessä, ja meillä on onneksi dartti olemassa tätä taistelua varten. Nyt tehdään sitä vahinko. Sitä ennen jopa heitetään Rose Stormin vielä väliin, kun meillä sopivasti Albertilla on tuo yksi War Dragoonia mahdollista käyttää. Elikkä tässä, no kyllä mä tähänkin heitän noin. Ainakin psykedelic pompia ja ehkä jotain muutakin vielä. Meillä oli ne kaksi fire elementin attackitemia myöskin. Jos mietitte, miksi minä niitä säästelen, niin senpä takia juurikin. Tähän halusin ne heittää pois. Mutta sitä mä nyt tässä vielä päättelen, että heitänkö mä Power Upin darttiin vai Mirandaan dartti. Voisi kyllä dragoonina tehdä tosi hyvää vahinkoa. Vaikka, että me heitetään Mirandaa. Jos sitä ennen tulee no Mirandan vuoro todennäköisesti tulee nyt. Kyllä me täytyy varmaan se power down ensin laittaa. Ei tullut kun Dartin vuoro. Kiva olla välillä väärässäkin. Mieluummin jos ei molempia ehdi tekemään, niin mä mielellään yleensä heitän power down ensiksi. Jos olisin tiennyt, että Miranda liikahtaa viimeisenä, niin olisin sen power-upin sitten mieluummin heittänyt Albertilla ensin. Ei tuo Rose Stormi niin tärkeä kuitenkaan ole. Teistä taas, mitä Psychedelic Pompi tähän tekee ilman power-upia. Kuolemisen 1000. Neljäs osa lensi jo siitä pois. Sitten tuulataan ne fire-elementti-attack-temit tähän myöskin pois. Dartilla voitais myös Dragon Magicia hyödyntää. Vai veikka, että se menee ehkä jo overkillin puolelle. Nämä nimittäin jo mukavasti vahinkoa aiheuttaa.
tehokasta hyökkäystä tulee. Hyvä, että se Rose Stormi oli ennen tuota siellä pohjalla jo. Power, anteeksi hetkinen, speed up voisi olla myöskin hyvä Mirandalle heittää. Koitetaan mahdollisimman monta vuoroa hänelle saada tässä välissä. Ja vaikkapa se speed downikin nyt sitten. Hyödynnetään näitä resursseja, kun ollaan iso vaiva tehty näiden keräämisen eteen, niin kyllähän me sitten niitä käytetäänkin. Gushing Magma sieltä yksi kappale vielä löytyy. Mitäs ne muut nyt sitten oli? Light, Wind, Thunder. Thunderinkin voisi periaatteessa kyllä hyödyntää, mutta mä uskoisin... Aha, ei ole itse asiassa edes keltaisella vielä. No, kumminkin mä veikkaan, että tästä eteenpäin kyllä menee ilmankin. Ihan normi ättäkilläkin kyllä sopivasti vauriota tehdään. En mä kyllä nyt tällä vuorolla rupee mitään parannusta tai muuta käyttäen, kun Mirandalla on kaikki bonukset päällä. Joka ei normi ättäkinsä kyllä tarkoita juurikaan mitään, mutta kumminkin ei ollut vielä hätä paranta. Kohta voi muuten olla. Rose Stormi nimittäin putoaa ihan kohta. Albertilla pitäisi niitä vuoroja saada nyt väliin. Albert ilman mitään bonuksia tonnin tekee Gust of Wind Dance. Se ei ole edes maksimilevelilläkään vielä. Mainio hahmo tuo Albertti. Vaikka en ole häntä... Oho! Se menikin läpi, tai se Rose Stormi justiin pudota. Se meinaa sitä, että mehän heitetään... Me heitetään häntä vielä. ei heitetä Albertte mihinkään. Ei tää yksi vuoro vielä, mä saan toisen vuoron, jopa kolmannenkin tuota mittaria, niin... Niin. Vasta seuraavalla Miranda vuorolla nostan Albertin ylös. Nyt. Gates of Heaveniäkin voisin hyödyntää, se parantaisi meidät kaikki. Mä voin muistaa Gates of Heaveniä nyt ulkoon. Täytyy vielä luntata se teksti, että herättääköhän se ketään henki. Mä pitää mun käyttää single targettispelli nyt sitten kumminkin ensin. Katsotaan mitä siinä lukee. 100% recover, mutta ei siinä revive kyllä lue erikseen. Kyllä me taitaan siinä tapauksessa käyttää tätä tuttua ja turvallista single targetti hiiliä ensiksi, niin varmasti myös eloon nouse. Puolet heltistä kumminkin vaan tulee. Siksipä parempi, että se parannusta aika sitten vasta jälkeenpäin. Esimerkiksi tämän jälkeen. Onkohan tää physical vai magical? Tätä tämän magical vahinkoa olla. Eiköhän se Miranda toisen vuoron saa vielä ennen bossia. Tai Miranda saa vuoron ennen seuraavaa bossin vuoroa, niin saan parannettua Albertin täyte. Ei tarvi paniikissa ruveta itemeitä käyttää. Tää on se vahvi hyökkäys, mutta ei... Mä jaksaisinko toi tonnia. Nyt sentään Albertin tekis kuitenkaan. Katota. Kyllä se muuten tekee. Ne lähti darttikin vielä samalla. Tähän meni nyt ölömmäksi. Mä en ollut tämmöseen varautunut ollenkaan. Meillä on kyllä se... Repeat-itemi, mikä suojaa Magicalle, että keltä et olisi pitänyt sitä muistanut hyödyntää. Mä menin nyt ehkä pikkasen vähän takki auki tähän taisteluun. Mä ajattelin, että tää menisi helpomminkin alas. Se menee kyllä nyt ihan pelkästään omaan piikki, ei selityksiä siinä. Ehkä me siis ei jarrutella enempää. Hyvä, että mulla nyt se kolme vuoroa sitten oli kuitenkin.
niin veli ylitse juoksulla tän edellisellä tallennuskerralla, että mä en ajatellutkaan, että tässä voi jotain ikävää sattua. Tosin mä kyllä myös vähän aggressiivisemmin vedin tämän taistelun, vedin ihan dartin mittarit tähän vaan pois ja kaiken tuulasin. Ois pitänyt tehdä niin nyttenkin. Ihan suottamaan, tässä nyt rupee hölmösti vaan tätä taistelua yhtään sen enempää venyttämään, kun ei sillä ole mitään tarvetta. Joten drakuuniksi vaan. Random Encounterissa on kumminkin dartilla varsinkin niin tosi helppo saada drakuun mittarit takaisin täyteen. Vaihtaa vaan tuohon Madness Heroon takaisin. Ja kuten mä teille sanoin, niin siitä se tulee se, mitähän se on 300 ja jotain SP, että se kaksi lyöntiä teet, niin se on dartilla mittarit taas täynnä. Ei dartin takia varsinkaan kannata ruveta säästelemään näitä dragoon formeja yhtään se enempää. Meillä oli myös niitä muunserenadeja vielä hyödynnettäväksi. Taidan toisen nimittäin vielä käyttää. Ei se itse asiassa niin paljon teekään kuin mä ajattelin. On jo semivarma, että tuohon varmaan Killing Blow siinä kohta tulossa, mutta ei. Ei edes 2000 tehnyt. Et nyt rupeet taas. No niin, kiitos. Mä jo ajattelin, että sä rupeet hyppimään jälleen kerran. Teen niin, että Magic Shield laitamme Albertille päälle. Ettei kuole mihinkään semmoiseen ikävään taas. Jonka se ehkä jopa nyt kästä. No niin. Nythän me nähdään sitten, että oliko tää Magic-spelli vai ei. Mä olettaisin, että tää on Magic-efekti. Tosin kun tommonen aalto vyöryy päälle, niin tätä tietysti fyysistä vahinkoa aiheuttaisi oikeassa elämässä, mutta näin pelilogiikalla, niin minä pistin arvaukseni siihen, että tämä on Magical Attack. Oli se. Uhkapelini kannatti. Miranda. Kai me Healing Priestillä selvitään. Mun täytyy varmaan kuulkaas palata Xenepatoksen takaisin. Tää vei multa nyt vähän enemmän resursseja, kun mä olin etukäteen suunnitellut. Mikä nyt ei niin vakavaa kumminkaan ole, mutta silti. Ihan varman päälle kannattaisi pelata, niin taida käydä Xenepatoksessa pyörähtään siellä kauppiaiden luona. Angel Sprayerin tai kaksi ostaa ja Healing Priestsiäkin vaikka. Nyt me ollaan pikkasen väkeihin saatu kuitenkin tilaa. Mutta kyllä tämäkin taistelu tästä kohta rupeaa voitoksi kääntymään. Sinne meni. $300 kultaa, 6000 expaa sekä Frozen Jetti siitä palkinnoksi. Albert Miranda. Levelit napsahtaa. Helpottaa. Rauha saatu Fairbrandinkin sielulle. Joo, mähän meen pyörähtän siellä Xenepatoksessa ja palataan tähän kohta takaisin. Kutakuinkin näille paikkeille jäätiin, kävin Angel Sprayereita sekä Healing Priestsejä hakemassa lisää, paransin siinä samalla täyteen
Heltin puolesta, mutta en Manan puolesta, koska ei sen epätoksessa ollut siihen mahdollisuutta. En millään malta johonkin ularaan lähteä lentämään nyt tämän takia. Käytetään muun sereneidi, jos manat meinaa loppu, pakko mua niistäkin vielä eroon päästä. Esittelepäs meille nyt sitten jotain uutta random encounter-mopia. 4 muutakin täällä vielä olisi, niin olisi niitäkin kiva nähdä. No et sinä sitten peliviitto. Andette taas 3 kappaleen. Tuosta random encounterista tulikin mieleen, kun me tosiaan tuota Dragoon Formea tuossa äsken käytettiin, niin voitaisiin ihan näin fiksusti hoitaa takaisin hyvälle mallille. Albert on aina vähän hidastellut, kun tuota Rod Typhoon ja parempaa liikettä ei SPn kannalta hänellä tällä hetkellä ole auki. Yksi arkku vielä, Active Ring, sieltä löytyisi. Ei ole siitäkään meille iloa. Annan teille hetken aikaa miettiä, mikä se Active Ring olikaan. Oikea vastaus oli muistaakseni D-Spiritingiltä suoja. Kuulostan erittäin varma, mutta nyt menee ihan ulkomuistista. En ollut ylös kirjoittanut. Spektereitä. 2 kappaleen löytyisi täältä näin. Otetaan nääkin hengiltä. Näillä on itse asiassa vähän evasionia omituisen paljon. En tiedä miksi näille annettu. Haamuja tietysti on vähän hankala lyödä. Midnight Terrori, eli fieri-efekti antava itemi voisi nämä dropata, mutta en helttiä kovinkaan paljon kyllä ole, kunhan vaan osutaan näin. Siltä näytti Rod Typhoon, jos ette ole hetken aikaan sitä nähneet. Huti. Ja toinen huti. On ne aika omituisia otuksia. No, 3 putke. Pitääkö tässä ruveta jotain hittipreitti-itemiä laittaa päälle? Mä en enää muista, minkä nimi se ne olika. Silloin ihan ykköslevy alussa niitä olisi saanut. Ei kai mene mitään semmoista ruveta. Dartillakin olisi leveli aika lähellä, mutta emme nyt tajeta sitä jäädä se enempää odottelemaan. Tulee kun tulee. Ongelmakohtia toki on, mihinkä voi hommat kaatua, mutta Dartin leveleihin se ei kyllä pitäisi. Siitä se ei pitäisi kiinni jäädä. Sen verran näppärästi tulee. Ihan tarkoituksella tosiaan kyllä levutan tai hommaan noin dragumittarit takaisin, koska ei 2 ilman 3. 3 lohikäärmettä ollaan päihitetty tässä aikaisemmin ja te tiedätte mikä se 3 sitten on. Divine Dragon, senkin spiritti täällä olisi. Suosittelen lämpöisesti juoksemaan siitä ensiksi ohitse. Save pointille asti miettimään elämänvalinto, että haluanko minä tehdä tämän oikeasti. Tämä Divine Dragon taistelu on vaikeampi kuin mitä se oli silloin viime kerralla. Mä selitän sen siinä taistelun aikana kyllä, mistä se johtuu. Siinä on 2 eri syytä sille. Toinen tarinallinen syy ja toinen pelimekaniikallinen syy. Ja toinenkin pelimekaniikallinen syy itse asiassa, kun nyt rupeaa asioita miettimään. No, kuitenkin. Mä vedän yhden random encounterin ainakin vielä väliin, niin mä yritän täydet mittarit saada ja helatkin mielellään ennen tuota taistelua. Mutta samoja mopeja niitä näyttää koko ajan tuleva. No niin, siinä se taistelu hitaasti pois. Mittarit täyteen, helat täyteen. Muistetaan vielä additionit vaihtaa kohdalle. Nyt tosiaan ei kannata yhtään oikeastaan ruveta jarruttelemaan, vaan nyt on yksi tämän levyn hankalimmista bossitaisteluista tulossa. Ainakin on muuten Merukin saanut catch gradelin siinä 30. On rämpettänyt niin nopsaa ohit, sitten ei edes huomannut asiaa. Madnessin rouva Moonstrike. Gust of Wind Dance. Miranda on Miranda. Sitten isoin kysymys on, pidänkö mä Warcode Sassia edelleen vai... Kyllä mä tajan nyt pistää vähän enemmän aggressiivista kikkailua Magical Ringi päälle. Magical Hatti olisi myös yksi vaihtoehto, mutta me ei saada sitten Dragohelmin kautta tuota helttibonusta, ja tää osaa kyllä lyödä sen verran kovaa, että mä tajan sen HPnkin vielä tarvita. Enkä mä nytten pelkästään Miranda
Magical Attackin varaan voi muutenkaan tätä hommaa laskea. Kyllä täytyy dartia Albertinkin nyt hommia tehdä kovasti. Mutta ihan tosiaan täällä bossin takana on save pointti. Käyttäkää sitä hyväksenä ja kaikki valmistelut, mitä tarvitte, niin tehkää tätä enemmän. Nimittäin ainakin viime kerralla tähän bossiin luuttusin aika pahasti. Lattia mä oon jopa vähän huolissani nyttenkin, että miten tässä käy. En aliarvio tätä ainakaan. Viimeinen tilaisuus pelasta Divine Dragonin sielu, niin kyllähän me se tehdään. Huhu, mitenhän tässä käy? Divine Dragon. 16 000 helttiä, non-elementaali. Paha taistelu tulossa. Muistatte viime kertaista, mä hämmennyin kuinka helppo se taistelu oli. Mutta nyt ei tuu niin käymään. Viime kerralla kun me oteltiin kyseistä otusta vastaan, meillä oli Dragon Block Staff, joka heikensi sekä Dragonin että Dragonin voimia. Nyt sitä ei ole. Se on se yksi syy, minkä takia tämä on vaikeampi taistelu tarinallisesti. Pelimekaniikallisesti tämä on vaikeampi taistelu sen takia, muistatte viime kerralla Dragon Spiritin, sillä oli se kännön osa ja sitten käsiosa. Nyt meillä on vaan yksi. Eli me ei voida noita muita osia tuhoamalla niin vähentää näitä liikkeitä, mitä tämä pystyy tekemään. Eli nyt me ei voida helpottaakaan tätä mitenkään. Ainut tapa, miten tämä voi tehdä helpommin, että tämä täytyy saada hengiltä ja mahdollisimman nopsa. Ja se on aika hankalaa se. Mietintä alkaa sitten samaan, että mitenkäs mä tätä lähtisin fiksuiten purkamaan. Dartti. Tekee paljon vahinkoa. Kyllä meidän täytyisi se power downi sinne ainakin saada. Katsotaan, mitenkä me vuoroja saadaan ennen dartin seuraavaa vuoroa. Mutta joko Dartille tai Albertille power uppi. Mä ehkä nyt otetaan Dartti. Kumminkin se power downi ensiksi. Mä haluan tehdä kaiken niin oppikirjan mukaisesti kuin mahdollista vaan. Mä en vittin nyt heittää vielä mitään magicia takia, mutta en mä voi kaikkia tehdä kumminkaan yhdellä kertaa. Power down, power up Dartille. Ja vielä jonkun speeddownin mä ehkä mielellään säästäisin. Olisiko speed up mitään tässä kohtaa? Se voisi olla. Se on ihan hyvä idea edelleenkin niitä magic attackiteemmeitä kyllä käyttää. En mä sano, että se ei olisi huono idea ollut power upia heittää Mirandalle. Itse asiassa se olisi voinut olla jopa parempi ja niin mä tein viimeksi, mutta se ei vaan oikein toiminut. Ihan niin hyvin kuin mä olin ajatellut. Niin. Käytetään tää spesiaalikomento nyt pois, kun me pystytään se tässä kohtaa tekemään. Sitten vasta pelataan vähän defensiivisemmin, kun me ollaan nämä kulutettu. Mä en muuten edes heittänyt maksimimanojakaan tätä varten, se voi olla vire. Mä veikkaan, että pelkkä dragoonijättäkin tekee varmaan yhtä paljon vahinko. Varsinkin kun meillä on toi sama elementtipleini auki special komennon kautta. Katsotaan. Kun 2 000 tää saattaisi jopa tehdäkin. Ei te todellakaan tonnin vaan. Sehän onkin itse asiassa lievästi jopa huolestuttava tieto. Miranda. Gates of Heavenia käytetään parantamiseen. Mä en kyllä nyt usko, että Star Childrenista on kyllä juurikaan hyötyä. Elikkä Miranda nyt on Dragon Formissa melkeinpä ainoastaan vaan defense bonusten takia. Albertilla sama juttu, mä en Rose Stormia kyllä käytä vielä. Eikä mä kyllä muutakaan uskalla hyödyntää. Mä heitän vasta Albertin viimeisellä vuorolla Rose Stormin päälle. Nyt meillä on kumminkin defense ihan hyvin, kun me ollaan dragooneina. Melkein 40 videojaksoa, että ette ikinä kuvulle, että mä oon ollut näin huolestunut bossitaistelun takia. Sillä on ihan syynsä.
koska nyt te näette ne kaikki efektit, mitä se ei viime kerralla pystynyt tekemään, kun mä olin liian tehokas. Yleensä varmaan tosiaan jostain nopeammin, jos vielä halunnut tehdä, niin Mirandalla olisi varmaan pystynyt tämän asian tekemään tehokkaammin. Magic Attack teemme ei toista tätä varten vähän säästelyä, vaikka käynyt ostamaan ihan lisää. Eikö me tästä selvitä? Mä en nyt vaan laskenut sitten, että paljonko meillä on vahinkoa, mutta joku vajaa 3 000, nyt 2,5. Varmaan tarvi laskekka. Sovitaan, kun se keltaiseksi muuttuu, niin sillä on 8 000. 4 000 punaisena. Eli vahinko on nyt ihan normia tekeitten kautta ensiksi. Ja Miranda viimeisellä vuorolla sitten Gates of Heaveni. Meidän pitäisi elossa pysyä kyllä siihen asti. Ei viimeinen. Näpäytys meni vähän ohi. En tiedä puhuinko mä tästä missään aikaisemmin, mutta ainakin mä asiaa mietiskelen, että mistä se perfekti on kiinni. Että onko se kaikki näpäytykset täytyy mennä hyvin. Mä vähän veikkaan, että siinä on myös pieni mahdollisuus sille, että se vaan riittää, kun se viimeinen näpäytys menee oikeaan aikaan, että siitä se perfekti tulee. Siitä vaan riittää, että kunhan pääsee siihen viimeiseen yritykseen asti, ajoitukseen asti, että se perfektuisi siitä. Sitä, kun ei sitä vaan kerrota missään, niin mä en oikein ole itsekään varma. Pitäisi lähteä peliä purkamaan jotenkin eri tavalla. Tätä efektiä te ette edes tainnutkaan nähdä, tämä on nimenomaan se Canoni, mitä se ei viimeksi päässyt yrittämäänkään. Tää tähtää yhteen hahmoon ja se tekee myös vahinkoa kaikkien viereisinä oleviin. Mutta itse asiassa oli vähän vaarallisempi, kun mä ajattelin. Kyllä meidän täytyy nyt se parannustaika jo nyt käyttää. Gates of Heaveni, ette ole sitä nähneet. Hiilaa täyteen ja parantaa kaikki efektit pois. Tää muuten raastaa korvia vähän se. Ihan nätinäköinen efekti, vaan toi ite spelliääni kuulostaa aika raastavalta. Sitä mä vaan vähän kyseenalaista koko spellin kanssa, että mitenkäs toi nyt käytännössä toimii. Miranda sanoo sinne God save us, mutta ne jumalat mitä me tiedetään, niin ne on ollut joko mahtavia ihmisiä tai vinglejä, jotka jolle vain se jumalan nimi on annettu, tai vaihtoehtoinen oikea jumala, sitten se Creator Saw, jota vastaan me tässä nyt taistellaan muutenkin, että mitä jumalaa me nyt tässä oikein rukoilla. Kysymysmerkki. No, parantaa se kumminkin. Se on se tärkeä asia. Rose Stormi on päällä. Heltit täynnä. Dragon Spiritti on kun 4-5 000 vasta vahinkoa ottanut. Ja nyt se huoli vaan nousee, kun dragoonit putoaa tosta noin. Kyllä meidän täytyy saada Albertilla on sillain tää tehty, että mä en voi Albertilla kyllä vuoroja mihinkään ite meihinkään, että mun täytyy Rose Stormin uptime pitää niinku koko ajan päällä. Miranda on myös siinä mielessä vaarassa, että hänellä on speedstatti muutenkin sen verran nopeampi, että se 3 vuoroa menee hänellä nopeammin ohi kuin kenelläkään muulla. Eli Albertilla mun on pakko käytännössä Cast of Intense joka vuorolla tehdä heti, kun mittari on yhdessä vuorossa, niin sitten Rose Stormi uudestaan päälle. Ei tässä oo mihinkään muuhun varaa. Vai onko? Albert kyllä kuolee nyt, jos ottaa jotain isompaa vahinkoa, mutta kai mun täytyy noppaa pyöräyttää ja toivoa, että sitä ei nyt pääse tapahtumaan. Pakko saada
rakuuniformi kohta takaisin päälle. Miranda on mieluisampi hiileri tässä näin. No, katsotaan nyt miten käy. Mä vähän pelkättää saattaa olla Albertille liikaa. Guardpadkin olisi kyllä ehkä ollut Albertille kyllä parempi ratkaisu kuin Bandits ringi. Joo, sinne meni Albert. Kyllä meillä niitä preijereitä vielä on, ei tää siihen tuu todellakaan kaatumaan. Käytänkö mä? En mä kyllä käytä vuoroa. Siihen, että mä rupean hyökkäämään ja sitten parantamaan Dragoon Magicin kautta, ei se ole hyvä idea. Kaikki nuo tommoset efektit, mitkä kestää X verran vuoroa, niin niiden pitäisi kyllä olla edelleen päällä. Senkin jälkeen, kun... Aha, se rupeaa kestää jotain spelliäkin pitkästä aika. Niin, kaikki tommoset X verran vuoroja kestävät asiat, niin pitäisi kyllä niin kuin jäädä vielä kuoleman jälkeenkin. Ainakin tuossa kävi sillain edellisellä tallennuskerralla, että mulla oli toi joko physical tai magical shieldi pohjalla. Ja sit se hahmo kuitenkin kuoli sen jälkeen, mä nostin sen ylös samaan tien ja sen jälkeen joku yritti siihen tehdä sitten sitä kyseistä attack-tyyppiä. Se blokkas vielä se repeat-itemisen kumminkin, vaikka hahmo oli välissä kuollut. Mä kyllä veikkaisin, että Rose Stormikin pitäisi olla Albertilla tällä hetkellä päällä. Vaikka hän kippaskin tuossa kertalleen. Ja saattaa huonolla tuurilla kipata nytkin vielä. Ei käynyt sillä. Mä millään vittisi noita healing reineja kyllä ihan vielä ruveta tuhlaamaan. Yritetään näillä healing priestillä elää. Näiden me sentään saatais lisääkin vielä. Reinit on kyllä ehdottomasti käyttämistä varten hommattu, en minä sillä. Mutta jos priest riittää, niin... Priissin mieluummin käyttäisin. Okei, Albertilla pitäisi olla nyt yksi vuoro. Rose Stormia me voitais tässä kohtaa heittää vaikkapa toi speeddowni, kun me ollaan kaikkein heikoimmillamme tällä hetkellä. Se ei välttämättä siihen vuoroon vielä vaikuta. Sinisenä se on edelleenkin. Mutta mun olisi pitänyt sille tielle lähteä, että mä olisin Mirandalle ehdottomasti sen power-upin heittänyt, enkä Dartille. Se ei loppupeleissä niin paljon ole tehnyt. Mitenköhän tää nyt oikein fiksuinta on tehdä sitten? Tuo menee viimeinen Rose Stormikin nimittäin nyt. Täytyy se muun Serenade varmaan käyttää. Elikkä Miranda seuraavat vuorot hän tuhulaa kaikki attack-temptit päkeistä, mitä ikinä vaan on. Albert jatkaa Gust of Windensin käyttämistä, Rose Stormin päällä pitämistä ja dartti. Ensimmäistä kertaa varmaan koko peli aikana, niin dartti nyt alennetaan parantajan tai muiden itemitten käyttäjän rooli. Niin tää varmaan on fiksuin tehdä. Joten let's go Miranda. Tää voi tulla johonkin muuhun tää käännön hyökkäys kuin keskimmäiseen targettiin, sitä mä mielellään toivoisin. No elää nyt Albertia. Mieluummin mä ajattelin, että Mirandaa kohde, jos sä olisit hyökännyt, niin se olisi ollut paljon parempi. Tuo nyt oli aivan surkea idea, että sä sinne ammuit. Mulla ei nimittäin niitä Inchesperiaita ihan mahdottomasti ollut. Miranda täytyy nyt valjastaa kumminkin noiden itemetten käyttämisen. Tää on ihan tosiaan, jos teillä ei ole sitä repeat-itemiversiota tästä pommista, niin tää on ihan hyvä idea tähän se käyttää. Katsotaan mitä tapahtuu. 300,000. Se on hyvä se, mutta se olisi voinut olla enemmänkin. Oho, ja mitä mä teen? Attackia, guardia. Mä tarvin Rose Stormin kohta kumminkin.
siis kyllä me pelata. Penkin reunalla olen. Jakso venyy ja venyy, mutta... hetkinen, Magic Shield. Tätä täytyy kyllä heittää Albertiin, mutta en mä... Voinko mä tehdä sen tällä vuorolla? Miks se voisi? Totta kai mä voin tehdä. Varman päälle nyt. Äskenen vuori oli riskillä, nyt varman päälle. Magic Shield Albertille päälle. Dart, mitä hän tekisi. Fysiikalla ehkäpä. Magic Signet Stone ei kyllä toimi. Se voisi olla se muun sarjan eli vuoro nyt tässä näin. Se kuulostaa hyvältä. Albert, sä oot suojattu nyt parin vuoron ajaksi ainakin ikäviltä efekteiltä, niin hyökkää nyt, kun sen voit turvallisesti tehdä. Lisää Miranda-vuoroja, kiitos. Se edellinen yritys, mistä mä puhuin, niin se päättyi sillä tavalla, että mä olin Mirandalle laittanut Magical heti ja annoin hänelle kaikki power-upit ja muut ja tein kyllä kovasti vahinkoa, mutta lopulta kumminkin henki lähti, kun en sitä vahinkoa ihan tarpeeksi saanut. Nyt mä toivon, että mä olisin väsyttänyt tätä jo tarpeeksi. Nyt voidaan käyttää sitten kaikkia muuta. Tästä eteenpäin se nyt oikeastaan ole mitään merkitystä, että mitä mä näistä käytän. Ehkä me mieluummin heitetään nää vaavimmat tässä kohtaa. Nää ei tai kun tonnin tehdä vahinkoa, mutta on se silti enemmän kuin Albert tai Dartti tekisi täydellä additionilla tällä hetkellä. Sata. Nyt menee jotkut asiat sentään hyvin, kun ne yrittää nyt saada Albertia hengiltä, mutta meillä on shieldi päällä. Siitä tulipa vähän bonus-SP:tä takaisin. Kyllä me kohta ollaan voiton puolella. Kyllä tää pitäis tästä kaatua. Kaikki vaan. Nyt on hyvä hetki inventoria vähän käydä tyhjentämässä. Kolmossia mä kyllä varmaan tälle antaisin neloslevyn hankalimmista bosseista. Sen verran ikävä tämä on kumminkin. Eikä me yksi healing priisi tähän nyt heitetä. Mä en halua turhia riskejä ottaa ja mielellään expat kyllä ottaa kaikille. 8000 nyt ei niin paljon kumminkaan ehkä ole, kun noista tarinabosseista saa kyllä enemmän kuin näistä, mutta siltikin kaikki on kotiinpäin ja nimenomaan kaikki muut paitsi Dartti sitä haluaisi. Experiencea nimittäin. Kerran vielä Rose Stormi. Albertin vahvuus kyllä ehdottomasti siinä ollut. Alusta asti niin kuin sanoinkin, että pelin paras addition, no ei ole siis noista viimeisestä additionista lukuun ottamatta, niin paras ei viimeinen addition on toi Cast of Intense, ehdottomasti sen saa niin aikaisin peliä auki ja sitten myöskin Rose Stormin saa niin aikaisessa vaiheessa peliä unlockattu, että tää kyllä on siinä mielessä Albert ihan kalkkiviivoilla asti niin MVP-hahmo koko pelissä omasta mielestäni. Punaisella se on hetki jo ollut, että se on kaksi tai yksi mätsi kättäkin tiemi ja sitten vaan hyökätään all out attackinä vielä loppu. Mutta kyllä tämä nyt pitäisi olla pikkuhiljaa paketissa flash hole, sen me voitais vielä pois heittää.
non-elementaali kumminkin tämä bossin se ei millekään heikko ole. Siitä huolimatta se psychedelic pompi, niin hyvää vahinkoa kumminkin teki, vaikka se on myöskin non-elementaali. Sen verran vaava äättäkiteemisen se sitten kuitenkin on. Nyt meillä rupeaa varmaan olemaan aika lailla kaikki oleellinen heitetty pois, niin eikö me uskalleta tästä eteenpäin vaan kimppuun käydä. Paitsi muista vastaakin osaa counterata. Joku ei sitä muistanut. Kerta vielä. Downburst sinne vaan. Pois tilaa viemästä. Huhu. Vähän huolestui, että miten tässä mahtaakaan käydä, mutta kyllä tää nyt kaatuu. Pitkä taistelu. Ja vaarallinen. Yleensä en niin välitä hyvistä kokoonpanoista, mutta nyt piti kyllä oikeastaan olla ottaa se optimaalinen tiimi tähän mukaan, että olin varma, että tästä vielä jotain tulee. Dartille leveli, muille ei ihan riittänyt, mutta aika lähellä kumminkin. Eli 8000 expanileista kulta ja flash hole. Tuo Thunder attack-itemi, mitä me hyödynnettiin. Semmonen vielä siitä meille palkinnoksi. Huhhuh. Siihen päättyy Mayfillin nuo vaihtoehtoiset taistelut. Sitten mietitte kovasti, että nyt oli 3 pahaa bossia taisteltu ja varsinkin tämä viimeinen oli aikamoinen haaste. Mikä mahtaa olla mainio palkinto tästä taistelusta? Oletteko valmiina? Siellä on D-Stone-amulet. Oi. Suoja Petrifier-efektiltä. Toi on varmaan koko peli isoin trolli. Miksi se on tuossa? Joku terapringi tai joku semmonen olisi ollut mun mielestä ihan oikea palkinto toista, mutta ei. D-Stone amuletti. Saa melkein joka kylästä ostettua semmos. No ei nyt ihan, mutta parista paikkaa ainakin. No, siinä oli tosiaan nämä vaihtoehtoiset bossit täältä alueelta. Jatketaan sitten Mayfillistä tuota tarinaa tästä eteenpäin.